Yes.
vaan. Kyllä, se menee. Menee joo, joo.
Ja hyvää päivää arvoisat matkustajat. Jatkamme matkaa noin 2 minuutin kuluttua. Mukavaa päivää. Thank you.
kameraa, liikenne linja 4 ja linja 5, siellä on teknistä ongelmaa. Tämä vaunu kyseessä, kun edellisellä pitkällä ratina on letkulla, niin linja 4 ja linja 5, kun tuutte senaatitori pysähtiä kohti, niin ottakaa yhteyksiä lukkiin. Siellä on teknistä ongelmaa suunnasta 2 kohti kaataan nokkaan. 125 on päätetty paikalle, linja 4, linja 5. Edellisellä ratitori on kakkosuunnasta, ottakaa yhteyksiä lukkiin.
lyhyesti joo.
4, että päästiin vuorokannan liikkeelle, eli ei tarvitse enää ottaa yhteyksiä kakkosuunnassa, eli 4 päästään ollaan sitten liikennöimään Kateenokalle. Thank you.